No niin, ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tällä kertaa meillä olisi kukkausvideo osa 2. Joo. Ja älkää lopettako tämän videon katsomista, koska tämän videon lopussa tulee tämän info yhdestä asiasta, joten mennään kokkaamaan. Hei, nytten pilkomme kolme nakkia. Ja juu, mä pilkon nämä ja tein jotain, joten nähdään ihan kohta. Ja tässä meillä on muutama nakki. Joo, joo. Noin. Ja lopuksi laitamme vähän makaronia lasiin ja sen jälkeen tänne. Laita peukku videolle, tilaa kanava, kommentoi mitä mun pitäisi seuraavaksi tehdä kahvin keittimellä. Sitten tämän voimme laittaa kiinni. Ja tuli kuumaa vettä. Ja nämä vedet menee tänne. Ja tän nämä. Tänne. Niitä ei paljon oo, kun mä koitan. Ja jos tämä onnistuu, niin mä alan tekemään ruokaa jatkossakin näin. Kuten arvelin, makaronit oli jääneet kupunkin, joten piti vääravistellä ja kauhani
Niin nyt on oikein maukassa ateen riatien päällä. Ja nyt kun annamme noiden kypsyä, niin voisin jo kertoa sen asian, minkä mainitsin videon alussa. Menkääs seuraamaan ja tilaamaan minun toinen YouTube-kanava. No, mä en mitään paljasta, mutta laitan linkin alas ja niin. Että niin. Ja tosiaan laittakaa like tälle videolle. Ja sitten kommentoikaa jotain, mitä mun pitäisi tehdä seuraavaksi. Ja sitten tilatkaa. Please. Tää kun on 200 tilaajaa täynnä, niin tulee jonkinmoinen spesiaalivideo. Mutta en kerro vielä. Me olemme erittäin lähellä 200 tilaajaa täynnä. Ja kommentoikaa myös, että minkä laatuinen spesiaalivideo olisi jo jees. Kommentteja otetaan vastaan. Ja laitan mun snapin ja IG:n alas, niin voitte mennä tykkäilemään. Se olisi tältä erää. Moi moi!